No tosiaan siis on Hanna Salamäki, tuun Villähteeltä pikkukylästä, mutta siis viime kauden mä olisin Ruotsissa. Että tosiaan Kangasalla aloitin liigaurani ja tänne sitten paluun. Ja... Mä oon Jenni Mäkinen, mä oon Helsingistä, tulin tänne. Eli mä oon Jenni Mäkinen, 24 vuotta. Eli mä oon Jenni Mäkinen, 24-vuotias, Helsingistä tulen ja pelaan Eskiloriin. Joo, no mä oon Milja Hytönen, mä pelaan hakkurina ja yleispelaajana ja sitten tulen tuolta Joensuusta, tai pelasin viime kauden Joensuussa ykkössarjaa ja kotoisin Vesannolta. Mä oon Hanna Rahko, mä oon kotoisin Naantalista ja viime kauden mä pelasin ykkössarjaa Rantapörkön Iskussa. Mä oon Jutta Riikonen, mä asuin tuolla Maskussa ennen ja pelasin Salon Viestissä viime kauden ykkössarjaa ja yleispelaaja. Kuulin hyvästä valmentajasta ja tiedän, että on varmasti tulevaisuuden paikka pelata, niin tänne sitten päädyin. Mä halusin kehittyä pelaajana ja musta tuntuu, että Kangasala tarjoaa mahdollisuudet siihen niin seuran puolelta kuin valmentajakin. No mä kuulin uudesta valmentajasta ja mä ajattelin, että täällä on tosi hyvät mahdollisuudet kehittyä urheilijana ja lentopalloilijana. Ja, niin, mä halusin tulla kehittämään itteeni. Kangasalalla tulin just sitä, että kun on hyvä joukko ja hyvä valmentaja ja näin päin pois. Ollut rankkaa, mutta nautin kyllä. Että hyvä tekemisen meininki ja tosi hyvä porukka meillä. Ihan mahtavaa. Tykkään tehdä kovasti töitä ja ollaan kyllä kovasti treenattu jo, vaikka muutama päivä ollaan vasta treenattu, mutta olen tykännyt paljon. Kaikki on tosi mukavia, ottanut tosi hyvin vastaan ja just sitä, että vaikka alussa jännitti, niin kaikki tuli vaan, että hei, hyvin se menee ja näin. No siis mahtava fiilis peleissä ja sitten joukkuehenki, yhteishenki ja sitten onnistumiset ja sitten kun huomaa, että itse on kehittynyt. Näkee sen kaiken työn, että sitten kun sen työn eteen on tehnyt kovasti töitä ja huomaa, että on tapahtunut kehitystä. Kovaa reeniä ja sitä kautta kehittymistä yksilönä ja joukkueena tehty.